Mitäs täällä tapahtuu? Täällä puretaan nyt lasten satutelttaan tavaroita. Eli työpajatoiminnassa on itse yksilövalmentajana siellä Teija Ruutrönkkö ja nyt sitten valmistelemme satutelttaa ja sitten lukiolaiset pitävät lapsille satutuokioita Eukonkannon ajan. On pariseja täynnä tämä maa, joka kylä edeltorni kodissaan, joka ainut sodan tie, altarien kaaren tie. On pariseja täynnä tämä maa. Kahvijuoti ihan parasta. Saattaa olla tästä kuvaa. Näinkö sitä valmistaudutaan Eukonkantoon, ratamestari? Tällä lailla. Tämä on se tärkeä osuus tämä tässä koko tässä meidän tapahtumassa, nämä kahvihetket ja ruokahetket.